Joni Pitkänen 13 vuoden tauon jälkeen nyt sitten taas Raksilassa, niin miltä se tuntui kärppäpäätä vettä päälle ja luistella tuonne jäälle? No hieno fiilis, että tietenkin oli pitkä tauko ja täällä viimeisestä pelistä ja kokonaisuutena erittäin mukava oli pelata. Edellinen maali 3 vuotta sitten helmikuussa itse asiassa Philadelphia vastaan, niin miltä se tuntui taas noita verkkoja heilutella ja sitten mitkä oli fiilikset, mitä liikku päässä, kun noista kaiuttimista kuului sun nimi ja yleisö sitten pauhassa? No tietenkin oli hieno saa onnistuminen tuohon heti kärkeen ja siis ainahan kiva onnistua ja tuolla ja hyvä fiilis oli. Viljetit useaseen otteeseen tuolla kiekon kanssa ihan hyökkäysalueen ylimpänä äijänä ja olit vaarallinen siellä, niin miltä tuo oma peli tuntui tänne? No ihan hyvältä, tietenkin on niinku vielä aika hakemista, että kiekko pomppii ja niinku semmoinen pelikondis ei ole vielä kyllä kovin korkealla tasolla, mutta kuitenkin oli vasta toinen peli ja toivottavasti paranee. Teidän esitystä voi varmaan pitää tänne ihan onnistuneena, niin mitkä kommentit tuosta joukkueen pelistä? No tärkeä voitto, että kumpikin joukkue tarvii pisteitä, mutta tiukkaa, että jouduttiin kyllä taistelemaan se 60 minuuttia, että saatiin voittaa. Sä käytit yleisöäkin tuossa toisessa erässä, kun törmäilit siellä laitaan, niin onko mies ihan täydessä kunnossa ja kentällä taas sitten heti torstaina ässiä vastaan? No huomenna sitten katsotaan miltä tuntuu ja toivottavasti olisi hieno pelata. Kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä jatkoon. Hyvä, kiitos.